Tervetuloa Urbanexti Miljo YouTube-kanavalle. Tänään olisi tämmönen autiotalo ja rattori ja auto tuossa tuli vastaan ja kun tulin pihalle. Talossa itsessään en ole vielä käynyt, että mikä liian merkki on. Joko rattori asiantuntija se tietäs heti. On tommosen mäennyppylälle ajettu viimeiselle leposijalle. Käydäänpä kattoon tää talo, tämä se kiinnostaa ne tittiäkin, kun ei vielä ole sisällä käynytkään. Siellä on lastenrattaita ja kananmunia on ainakin mennyt. Pyykinpesukone ja tuo valokilo, tai 20 senttiä on siellä. Kaasuliesi ja sitten vaan tuommoinen niin tuoreemman näköinen tulikivi. Ysi olisi viimeisin kalenteri. Komia karva pipo siinä. Tullaan tuon lätsä. Gallisalla. Mitä lie? Rasva se. Sieltä vähän yläkerta tulee jo alas ja tänne ei mahukaan. Pesukone. Mitähän siellä on? Pikkuväen potta ja semmonen vähän vanhempi Hooverin imuri. Nyt on kerätty pullonkorkkeja aika reilusti. Olisiko noita kaikkia täällä juotu? Täällä on paljon kaljaa juotu ainakin. Tyhjiä koffin tölökkejä täällä. Mikähän se on? Se lämmitin ja työkalut 82. Litran kaljaa purkki. Siinä on mukeille käynyt vähän. Kyppösesti.
Jonne, ei tuommoista puhelinta muistakaan. Käsilaukku. Capri. Kaasuliesi, tuommoinen siirrettävä malli. Ja kyllä sen verran huteran näköiset portaat, mutta jos se tuo kaappi niitä pitäisi pystyssä sen verran. Siinä on paileispulloa ja ruuttisäkkejä ja sieltä vähän piipun juuresta jo valo paistaa. Kumpparit ja postileima 71. Tuolla perällä ei varmaan näy niin hyvin. Sillä on pyykkinarot, että täällä on hyvä kuivalla pyykkejä joskus. Pääsekään tuonne alas. Ei näy. Tämmönen oli tämä talo. Siinähän on toinen imuuri. Vanha Saloran telekkari. Onko kappun tuolla oli sitten auto? Onko mä nyt mossi? Komia oranssi. Hienot kattot, liineet ja kovin jo huonoon kuntoon laitettu. Talli ilmeisesti ollut tässä, kun öljymonttua. Siitä ei paljon muuta ole jäljellä. Kuvallaan vielä ton kromiin kiiltää sieltä takapuskurista. Moskovich. Kovin ja huono kunto. Mosse päässä. Otanpa tuossa vielä tuossa talon päässä niin kuin tämmönen pikku kato, mitä sieltä löytyy. Täällä mitään
erikoista. Tulee siinä mosse hihina ja jotakin. Ja tämmönen talo tällä kertaa, ja niin kuin kuuluu, niin taas ison tien varressa ollaan. Kiitos kun katsoit videon ja laitahan tiliseurantaa ja kuvailla lisää videoita.